Kaikki asemalle välittömästi. Ja mustan auton kyytiin. Ei riitä, nyt mulle tuki asee. Me hakkeen kaapista, ei niin sulle arvoa riitä. Niin. Mutta silti ajaa. No niin, mennään. Viinitila, ja sitten vedetään Niko rannakolta samalla. Se meni tarvitsysteensä. Käykö kiinni? Me lähdetään Käykää joku hakemaan se. Me lähdetään vittu uusimmalle. Kyvästä. Uusimmalle. Joo, mennään. Karu Vati auto uusi. menee. Vati uusi, hypätkää no ei sit. Ottakaa autoa mikä uusimmalla. Ota sireeni pois niin ei lähtee. Kaasua! Naa vittu! Saatana jos on lähtenyt. Hyvä kuski. Anaa! Ei tää vatiauto kulje mihinkään. Ei kuljekaan, tää on ihan paska auto, miksi auto? Koska tää on vittu seksikä. Mä Kuka haluaa ottaa? Jack ottaa tilanne johon. Miksi? Sä oot komea. Minä otan. Joo, ne lopettaa ryhtyä samaan tien kuin tekee komea poliisi. Jää Mä pahaa pelkää, että nää liittyy asiaan. Siis Tästä ei vetääkö voi- nää pankkeroista, jos saatana... Tää. Ja pankkiryöstöltä on lähtenyt 3 keltaista lumikelkkaa. Moottorikelkka. Sama vitun asia. Ei oo. No, oisko pitänyt sanoa vittu potkulautaa? Eikö potkukelkka? Moottorikelkka on hyvä. Vittu, pysytäänkö me Vatilla yhden perässä? Pysytään. Jos ainakaan ajaa. Niin. Sähköä vaan vittu liikat. Selvä. Tuolta huonoa muista renkaita, että voi sillä on renkaita. Hyvä No pointti, ei. nahka. Koetaan ampua akkuun. Helvetin hyvä pointti. Ja sit vaan kolariin nokkaa. Ei saatana. Asfaltti lenti vähän. Siis oliks se asfaltti? Oli se asfaltti rampikko. No vittu se tietää kukaan kuskina, koska mä olin ainut joka ajoi tällä vittu. Se Aikoinaan. se laittoi mulle tietysti vähän sähköpostia eilen, että sä haluat poliisin takas. Ei haluu. Ei pääse. Mä näin ne sähköpostiviestit. Jos se jätkä tulee poliisiin, mä lähden poliisista. No niin, eli saadaan Mä lähden koko ainakin kaupungista. Okei, eli saadaan ainakin pari kaupunkilaista pois. No se on niinku 50-50 eli... Tarvii vittu. Sanotaanko niin, että se ei oo yrittämässä meitä pysäyttää moottorikelkaltaan. Ainakaan onnistumassa. Joo vai? Vittu tullaan tän kokoisella pakettiautolla, niin varmaan lentää. Käänty vasemmalle, jos et vaan on nähnyt. Käänty vasemmalle. Näin mä sen. Ihan varmuudessa. Ei oo kyllä ikinä Vatilla koitettu. Joo mä näen. Ei oo kyllä mua ikinä koitettu, kun mä Vatilla ajan, niin lumikelkalla pysäyttää. Sillai No aina mission oppii on uutta. gone. Aina oppii uutta. Onneksi nahkaa vähän kyys. No joo. Nahka hoitaa. Miten mä Sana. teen? Nahkakirja. Nahkakirja, eiks niin? Kyllä nahkakirja. Se on hyvä harjoitusta nahkalle, varsinkin heti näin pankkiryöstön jälkeen. Nahkakantinen kirja. Ka? Ai nahkakantinen kirja. Niin nahkakantinen kirja. Kyllä. Jos yhtäkkiä lumi sulais, niin eihän toi moottorikelkka. Toisko tehdä? Ei muuta kuin kunnon Hyviä se aurinkoisraudoissa. Helvetin hyvää työtä. Ei toi helvetti kuulu sinne radioon. Ei kunhan se on Asman rantakiviä, me saadaan se putkaan, niin kaikki hyvin. Silloin helvetti kuuluu radioon. Tarkoitapa henkkari, onko se asfalt rantakivi? Mihin saa sen teen sinne perään, kun se on Teen asfaltti? sivuun. Ei saatana! Eikö se ole... Pääseekö lumikelkka? Rantakivi. Ei vittu pääse kyllä lumikelkalla. Pääseehän siinä. Ei vitu. Alas se tuli. Kokeiltu. Tiedä, paina ne nääkö edessä tai tässä lumikelkassa. Joo, en mä varmaan turhaan painanut kaasua pohjaan. Just ei tiedä koska. Nyt muuten osuu. Ja nyt muuten ei osu.
Nyt sähköä saatana. Noi! Siinä se on. Ja sit kun kiinni ottaa vaan. Lapaset ilma... Ai saatana! Nyt jumala. Älä liiku. Jaha. Paansa Se tuli lupa laittaa virit. Mitä vittu me autossa on mitään virejä? Ihan vakio En mä peli. viin. Joo, vakio tää on. Ei Paanasella mitään oikeuksia vireihin oo. Mitä vittu? Mä meinasin jo viedä joku siviilinauta. Valkkeri viedään Se saattaa mennä moottorikelkan tuonne asemalle. Hei, mä laitoin just 5 sekuntia ennen kuin tein. Niin sieltä. Mä tulin tuolla autolla aika Miks sulla on virit tässä? Turpakin nimellä mitään ole. Ei Paanasella tietääkseni mitään vireoikeuksia oo. No mulla ei oo mihinkään mitään oikeuksia, niin vähän vaikea olla vireihinkään. No mutta mun mielestä äsken oli kyllä tää Extremin kuskinen. Tässä kysäsen. Ollut. Ei oo. Extreme ei koskenut Matin rattiin kertaakaan varmaan. Ei vittu kiinnosti, se on kuitenkin eka ollut. Niin että tiedän olevani nuorempi konstaapeli, mutta on sitä mieltä, että kannattaisi ottaa joku nuorempi kuljettaa tää ja sit me jatkettais sitä mitä me aluksi oltiin tekemässä. Niin eli Paananen hoitaa tää ei. Minä tiedän tästä työstä enemmän kuin sinä, että nyt shut the fuck up. Shut the fuck up nuorempi konstaapeli. Ja se en ollut muuten minä, joka sen ruosta. Älä puu paskaa, meillä on ratta. Silti lähet karkuun. Se oli ei. Se kuoli jo. Kuoli vittu, tää jätkä tuli eteen. Tää jätkä yrittää pysäyttää Mati-auton saatana. Että lumikelkalla. sitä ajat. Se on moottorikalla. On mulla hälytys tuppalo päällä. Ja nyt heittää muuta silmissä. Jaa vittu paska kuski. Ja huomasin, kun käytti tolppaa. Vittuusti. Noniin. Ei tolppaa vittu. Ei kyllä olla ajettu mihinkään vittuun tuolla. Kyllä. No ai. Ai, iso nipu. Ai. Sokipu. Mutta silloin kun minä en näe mitään tolppaa ja pistä, niin sit minä en myöskään näe. Koska Paananen tuossa. Okei, betä. Mä en oo ikinä ollut saariin. Juu. Siihen voi tulla muu. Valkkeri. Ilman syytä. Sähköilman syytä vai? Peppu ilman syytä. Jäikö vittu rantakivikin kiinni, kun se on tuolla putkassa?